ihan huikeat. Siis tää on ollut niin voimallinen tää konferenssi, että täällä on vaan niin kuin ihmetellyt Jumalan voimaa, miten se on ilmestynyt täällä. Siis, olen ollut siis ennenkin konferenssissa ja se on ollut silloinkin ihan huikea, mutta tää on niin kuin vielä niin kuin next level ihan oikeasti, mitä apostoli itsekin on sanonut, että nyt on niin kuin tapahtunut semmoinen niin kuin siirtymä hengellisesti, niin se on todellakin tapahtunut. Siis se Jumalan voima on ollut ihan huikeeta. Se nälkä, mikä ihmisillä on, se on niin kuin käsin kosketeltavaa ja jotenkin Jumala vastaa niin kuin siihen nälkään, että se on niin kuin todellakin nähtävissä täällä. Eilen koin semmoisen vähän niin kuin tämmöinen arkuuden ja ujouden ja pelon henki, kun se julistettiin niin kuin lähteväksi, niin mä koin semmoisen, niin kuin, että mä tunsin sen, että se pyhä henki niin kuin vaikutti tässä niin kuin ihan kehollisesti, että se lähti. Se oli semmoinen niin kuin ihana kokemus, ihanaa vahvistumista Herrassa ja Jumalan voitelussa ja voimassa.